0/5. Minä olen Maanu ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me kuvataan Kimiksin kanssa mikrobattleja. Joo, mitä tässä täytyy tehdä? Hakkaa tätä dirttiä, mennään tonne ylös. Se on suuri homma. Niin, tossa on sulle vähän isää. Mut joo. Tossa on sulle vähän isää, mä kuulin. Toi aloitus mä tein jotain kädellä oudosti, mä en tiedä mitä mä sillä tein. Mitä perset, täällä on joku homo mun kimpussa. Tuu auttaa. Mut joo, halusin kuvaa tätä mikrobattleja, koska mä itse asiassa tykkään tästä. On ihan hauska tänään peli. Mä en oikein keksinyt, mä en jakson kuvaa mitään äskeitä tai jotain. Mut Kimi tänne näin. Mulla ei yritä blogit sinne asti. Nyt tätä käytetään tätä ihmekilpeä. Se, kun sulla on 1.9. Ja tietenkin täällä on jotain tyyppejä, jotka tuntee, mut mä en nykyään voi pelaa niinku yhtään pelejä. Niinku et kukaan ei tunne mua. Jos mun ääni kuulostaa oudolta, ainakin mun mielestä itseltä kuulostaa oudolta. Se johtuu siitä, kun mä heräsin just kello nyt 6:30. Aika nice. Mä heräsin itse yhdeltä, kun sun tultiin herättää. Joo. Erittäin ääris. Mun tukkakin on ihan sekasin. Mä kävin just suihkussa, se vaan niinku jäi tohon. Mä noin pestä niinku shampoolla sen, niin se meni ihan oudosti. Tuolta tulee punainen tii. Niin, au! Tulee se pöksy. Sori. Mut povatettiin alas. Elikkä. Uimuna. Miks se vaan mennä suoraan? Tuo hyökkää. Okei, me hyökkää. Mä syön omenan. PvP-taidot on 0/5. Joku ei mä en 0/5! Oikein tipu. Nice. Toinen meni tonne. Minne? Koska mä en... Kapina. Niin, mä seuraan kapinaa! Takatulee joku. Tää mä en oo 2 viikkoa kotona, tai olin mä muutaman päivän, niin mun PvP-taidot on niinku vähän ruosteessa. Ja mä en oo PvP-tä varmaan 2 viikkoa. Aika paljon. Mut, tai mulla ei oo niinku kunnolla tuntumaa tähän hiireen, kun mä oon käyttänyt sellaista mini. Voittiko me? Ei, kun täällä on joku keitolla pihalla. Tulla 2 mun tää peli, ei onneksi. Blokkeja vai joo? Ja etsillä levitetään toi. Skuolet, mä nauran. Sinne meni. Miks kapina pääs tonne? Oliks se paras? Voitte. Mitä tässä tapahtuu? Vai sä oot siinä. Moi. Moi. Niin, let's mennä. Joo, nyt me ollaan jännäs kaktusmupissa. Ai, no sä pitää peli aikanakin. Joo. Häh? No sä pitää peli aikanakin. Mitä peli aikana? No tää partikkeli. Niin. Mitä te tykkäätte mun enkelisiivistä? Mitä ainakin tykkään niistä? Minä itse ainakin menen ylös tällä hetkellä. Täällä on kiva kiusata räpästä. Tää anti-cheat, tää on aika perisestä anti-cheat täällä. Niin on. Niillä on no cheat plus. Joo, ne on itse vähän muokannut sitä. Mä en meinaa pysty hyppää. Vähän noloa Minepleksiltä. Minepleks. Ei näin. Onneksi ne kuulemma on tekemässä uutta anti-cheatia. Kaikki poliisi on pyörii tuolla ympyrää tuolla meidän alapuolella. Meillä on ainutkin kellossa. Sitten huomaa. Oh. Joo, kyllä tästä. Ollaan siis vähän pissassa, eli kuseessa. Okei. Okay. Eikö se ollutkin tosi hyvä vitsi? Oli, siis tää on niinku niitä laatujuttuja. No siniset on häkkäreitä. Okei, ei välttämättä. Ne voi olla. Mulla on huono asia tästä tuolissa. Säältään punaisia, ne kuolee. Meillä on kohta sama kohtalo, et. Meidän pitää venää, että niinku, meillä on mitään mahdollista. Ei ne oo mitään mahiksi. Rip. Vedätään niinku et ne hyökkää ja sitten vedätään ne yksin. Mut se hyökkää se, mä otan YouTube joo! Ui, tuolta tuli. Toi on kyllä häkkeri. Takaa tuli. Hän tuli takapäin. Nois, haks. Miten se pääsi sieltä takaa meidän selkään? Taas järkevä lause. Hei, mennä punaiselle nytte. Miten se pääsi takaa selkään?
Mä oon täällä. Täällä. Mä oon punaisen. Ajopäin. onko Archer hyvä? No, sillä on povi. onko se nuolia paljon? Se saa niitä aina jonkun muutaman sekunnin väliin. No, ei muuten kuin no. Kuulosti vai että tyhmälle, kun ei ole ääniä. Pidätkö sä muuten Minecraft-musiikkia ikinä päällä? En. No voi mäkään. X-Cloud Girl lähti pois pelistä. Ei tykännyt maansta. Ei niin. Sellaisia kuin parittelu menossa. Minecraft-parittelu on full HD. Kiva. Pitäisikö meidän vähän tarratella skinejä Minecraftissa? Hä? Pitäisikö meidän vähän tarratella skinejä Minecraftissa? Miks? Eikö auennu? Ei. Ei kyllä nyt auennu. Mitä toi chestplate tekee tässä? Häh? Mitä chestplate tekee tässä primuodossa? No, se suojaa. Minutko tuossa toi tommonen ylimääräinen chestplate? Aa, se näyttää miltä. Voi. Missä sä oot? Näillä on muuten häkit. Joo, siis mekin äsken puhuttiin häkeistä. Ja arvaat, tuleeko häkkäri. Koska toi... Ja kyllä sen pakko oli olla häkkäri. Koska se tappoi mut niinku... Tai se hakkas vaikka kuinka kauan. Ja mun mielestä se hakkas niinku yhtä aikaa vielä. Onks se vielä elossa? Tässä on kyllä mun mielestä paras taktiikka on kyllä kämppiä, koska... Sitten noin niinku muut taistelee ja muuten tässä on melkein mahdoton, jos ei oo niinku selvitä. Koska siis kun me ollaan vaikka tuottu toi tiimi, sit tuot tulee jatkuva, me ollaan lovi ja pam, ja me kuollaan. Ei täällä, joo. Noloa. Ilkeen näköinen tyyppi. Tuolla on kivat häkit. Se... Ei oo reilu. Siis tajuutsä, portaita sinne ja tajuutsä kuinka paha mieli tulee, jos sä häksät. Mä oon niinku kuvaamassa hyvää videoa, jos tää vedät niinku ollaan häkit päällä. Voi maan. Tää Kimiksen eka osaa mennä peliin, mä menen peliin, joka ei oo täynnä, ja sit se alkaa Kimiksen samalla sekunnilla. Ei, mä menen peliin. Älä aliarvioi minua. No, sä sanoit, että meissä sen peliin, jos on tyyppeissä metsässä, jos se ei oo ketään. Joo, mä ajattelin, että on joku peli siellä. Onko siinä kestää ikuisuus, sit se alkaa? No joo, nyt me ollaan eri tiimejä, mulla on tää kakkokitti. Mä en oo ikinä käyttäny tätä kittiä. Nyt mä tuun hoitelemaan sut. Et. Joo. Mä teen mieluummin itsemurhan, kun kuolen maanokeille. Ette. Oi keltane! Ei mä tipun laavaan. Ei. Mä oon punainen ja toi on keltainen. Hyvä, kuole, hyvä. Kuolit se. Au. Mulla oli kaksi. Hyvä, jes, meitä on vielä kolme jäljellä. Se on seuraa yksi. Tiimin luo. Jes, mä en kuollut. Toi vähän lakailee. Ai vähän. Tuolla on vihreä. Mä en uskalla tehdä mitään, mä oon ihan lovi. No okay. Ei mitään hätää, täällä on enää yksi vihreä, mikä on ihan lovi. Mä levittäis ihan etsillä. Missä sä pelaat? Siinä, tapasin, se on vika. Ota mennä. Kuka se oli? Ets combo. Jaa. Tää tällainen video tässä. Tällä kertaa. Muittakaa tilata kanava, koska mä oon on paiva. Joo, niin? Katsokaa, painakaa likeä ja niin. Ja Kimiksinkin kanava tulee deskistä ja mun kädet. Miks mä tykkään heiluttaa mun käsiaudosta? Joo. Se.